sinne 10 wattia lähettimen, niin silloin nousee rytinen ja silloin mennään parikaadilla. Tää on se homman juju. Mä sain tuossa Seurille, että Helsinki ympäri. Joo, antaa mennä vaan. Sähköyhtiöstä ne soittaneet. Emme olla saaneet teidän maksua edellisestä sähkölaskusta. Voitte odottaa pienen hetken. Just. Kyllä, lasku on jääty maksamatta kahdesta karhulaskusta huolimatta. Teidän tapauksessanne, onko kyseessä jokin ongelma vai päätittekö vain olla maksamatta laskua? Yritä se kehittää jotain uut välillä. Me haluamme vain ilmoittaa teille, että teillä on nyt 10 päivää aikaa maksaa sähkölaskun. Jos lasku ei ole maksettu, joudumme valitettavasti katkaisemaan sähkön. Just näin. Ja seuraava juttu. Joo, näitä tulee joskus. Pistetään tuo... Ei muuta kuin uutta tilausta kehiin, vaan antakaa mennä. Joo.